tie on ollut pitkä. Se on ollut myös hauska. Se on ollut kaikkea sitä, mitä normityöni harvoin on. Huoletonta, vapaata, kevyttä. Voin kiittää ammatistani isääni. Isänsä? Hänellä oli hyllymetri toisensa jälkeen kiinnostavia kokoelmia. Eli mitä, jotain levykokoelmia vai? Luojan kiitos, löysin tämän alan, enkä lähtenyt vaikka lihanleikkaajaksi. Lihanleikkaajaksi? Vaikka joulut ovat joskus raskaita. Niin hän kyllä kirjoittaa. Olen esittänyt yötaivaalle toiveen, ettei minun tarvitsisi koskaan lopettaa. Mitä ihmettä? Eli isä on ollut jotenkin alalla. Everybody. Backstreet Boys. Everybody. Rock your body right. Backstreet's back. Back again, brothers, sisters, everybody sing. We're gonna bring the flavor, show you how. I got a question for you, better answer now. Am I original? Yeah. Am I the only one? Yeah. Am I sexual? Tämä maskipäinen, haieväinen ilmestys jaksaa yllättää.